Westerisen Vessu ja kyllä te tiedätte. Paras muisto Creinistä. Sanotaan toi 2020 ja 2010-luku. 90-lukukin on hiukan pimennos. Kuinka kauan mä oon soittanut? Mun mielestä toi on niinku haastattelijaltakin jo hiukan ala-arvosta, ettei oteta selvää niinku taustoista, mutta kaikki on nykyään luettavissa. Mut sanotaan niin, että mä aloitin 12-vuotiaana, eli mä oon melkein 20 vuotta soittanut. Joo, yli 40 vuotta. Jaa, Macarena rockiversiona. Totta helvetis, mutta siitä tulee todella proge ja todella punk. Vähän niin kuin Jethro Tull ja Nina Hagen olisi mennyt naimisiin.